Maksullinen nainen, anna mulle seksitauteja. Saisin sitä tyypiltä vielä päivällä 50. Venäläinen huora mun seksistä. Ja tota, mulle herpes. Näin. Sitten lähdetään huumepäissä ajamaan autolla jonnekin penkkaan ja tapetaan itsemme. Ja mahdollisesti oma lapsi ja kaikki muut. En piirryskele enää. Oli vaan yksi pieru. Ja näin. Viiden tähden hotelli. Tuuleta lakana niin kuin Balotelli. Te viiden tähden hotellista kartelli. Tervehdys jälleen kerran lapsukaiset. Tänään mä aion puhua teille hieman luutusta. Eli ei siitä soittimesta, vaan siitä Snapchat-tääjästä. Mähän on siis tehnyt jo muutaman videon luutusta. Yhden, missä me katsotaan sen OnlyFansia. Tää on jotenkin paljon vähemmän järkyttävää kuin mitä olisi voinut kuvitella. Yhden, missä me käsitellään LV-keissiä, mikä oli aika mielenkiintoinen keissi. Omistin näytäpäivää siihen aikaan ja laitoin silleen striikkisnäpin, missä se vyön solki näkyi, koska olihan se kallis vyö. Luuttu sai siitä sitten idean, että minä haluaisin vaihdella kuvia hänen kanssaan ja laittoi minulle alaston kuvan. Mä laitan nämä videot kuvaukseen, jos teitä kiinnostaa käydä ne katsomassa. Mut mä mietin, tietekö te, että olisi hyvä tehdä tämmönen video vähän niinku OG Lexasta ja muista, missä mä vaan käyn silleen läpi, että kuka Luuttu on ja mitä Luuttu tekee. Silleen, että jos sä et aktiivisesti seuraa sitä Snapissa, niin pääset mukaan vauhtiin. Koska suurin osa Luutun postauksista on Snapchatissa, niin ne tosiaan on kadonnut ajan myötä internetin bittiavaruuteen. Joten mulla ei oo ihan hirveesti kuvituskuvia tälle, mä yritin kaivaa niitä niin paljon kuin mä pystyn mun kavereilta ja internetistä. Joten te joudutte kattoo mun rumaa naamaa suurimman osan tästä videosta, toisin kuin esim. Siinä OG Lexa-videossa. Sanokaa hei Vinkulle. Hän on vieraileva näyttelijä. Pitäisikö tehdä tää video Vinkunkaan? Vinku istuu tässä nytten sitten. Luuttu on semmonen about 36-vuotias nainen, joka on tullut kuuluisaksi sen Snapchat-postauksista. Luuttu toimii myös seksityöläisenä ja siivoojana. Luutulla onnistuu yhdyntä 50-80 euron maksusta. Siinä tuntuu olevan jonkin sortin pärstäkerroin, koska ne hinnat vaihtelee jatkuvasti, mutta erittäin edullista on. Varmaan 3 kertaa halvempaa kuin niin kuin perinteinen huora. Saisin siltä tyypiltä vielä päivällä 50 seksistä. Ja tota, näin. Luuttu myy myös muita palveluja. Esimerkiksi eroottiset kuvat ja videot sekä eroottiset puhelut onnistuu muutaman kympin hintaan. Luuttu on myös sanonut, että jos varattu haluaa häneltä ostaa näitä palveluita, niin se maksaa hieman enemmän. Esimerkiksi 80 yhdyntä onkin sitten 90. Mutta varattujen kanssa valitettavasti onnistuu pelkästään kakkaleikit, tuhkaluukun kairaus sekä suikkarit, koska nehän ei siis ole pettämistä, jos niitä ei kotona saa. Tämän takia Luutun palveluita ostaessa kannattaa sanoa aina, että saat sinkku, niin se on paljon halvempaa sitten. Saatat myös kuulla sanan kakkaleikit, ja nyt mietit siellä, että mitä vittu? No, se onkin eräs asioista, joista Luuttu on surullisen kuuluisa. Internetissä on muun muassa pyörinyt video, missä Luuttu kusee ja paskantaa lattialle. Siellä on video, missä Luuttu hieroo paskaa alapäähänsä ja sit se voihkii siinä jotain, että nyt ois paskaista kiimovittua tarjolla, kiinnostaako? Ja paljon muuta, esimerkiksi runkkausvideo, minkä se postasi vahingossa My Storyin ja kaikkea tommosta. Ihan Alaston Suomestakin ilmeisesti löytyy ihan niin kuin ilmaiseksi tämmöstä matskua, jos ei sitä OnlyFansista halua maksaa tai Luutulta näitä videoita ostaa. Mutta kuitenkin, jos pätäkkää löytyy ja sua tällainen video kiinnostaa, niin semmosen voi ostaa Luutulta muutamalla kympillä. Ja Luuttu myös mainosti, että sä voisit ostaa sun kaverilles tämmösen niin kuin custom videon. Esimerkiksi synttäritoivotukset. Tää voisi oikeasti olla suurikin myyntihitti, jos useampi ihminen tietäisi, että tämmösiä on saatavilla ja Luuttu oikeasti niitä myisi. Koska kyllä mä ainakin halusin lähettää mun kaverille video, missä Luuttu paskantaa lattialle ja sitten voihkii sen nimeä synttärionnitteluiksi. Se on niinku varmaan kaunein asia, mitä ihmiselle voi lähettää. Luutulla on myös vahva oikeuden tunne. Eli Luuttu mainostaa koko ajan, että se maksaa kaikista seksitöistä verot. Luuttu ei myöskään voi sietää huumeiden käyttäjiä. Jos sulla on esimerkiksi emoji sun Snapchat-nimessä, niin sä saatat päätyä estolistalle, koska sä olet huumeukko. Mun yhdelle kaverille meinaan kävinään, koska ne emojit siinä nimessä sit kertoo tämmöisestä, ne viestii tämmöisestä asiasta. Ihmiset estää kiusaajat, jos ne on järkeviä. Sitten lähdetään huumepäissä ajamaan autolla jonnekin penkkaan ja tapetaan itsemme ja mahdollisesti omaa lapsia ja kaikki muut. Ja esimerkiksi tää LV-äijä, josta mä oon tehnyt sen videon, niin se oli huumeiden käyttäjä, koska sillä oli Facebookissa kaverina Deatan ex-tyttöystävä, joka on käyttänyt mämmiä joskus. Se tekee siitä huumeukon. Se vaan on näin. Hän on selvä huumetyyppi, koska hän ei välitä ihmisten hyvinvoinnista ja
huimeet on se ratkaisu ja näin. Luuttu on muutenkin tosi kova blokkaamaan ihmisiä. Mä toivon, että tää videon takia Luuttu ei estä mua. Mä oon ollut jo kerran siellä estolistalla, mut kun se teki uuden snapin, niin se sit lisäs mut jopa kaveriksi. Et kannattaa varoa vähän mitä siellä kirjoittelee, ei kannata hirveesti trollailla, että päädyt vaan estolistalle. Luutulle on myös diagnosoitu märkärupi, dysfasia ja psykoosi. Tähän psykoosin Luuttu syö tällä hetkellä lääkkeitä, mutta sen vaikutukset näkyy kautta on näkynyt sen My Storissa. Luutulla on ollut tosi paljon kaseja, missä se yrittää hakea oikeutta mitä ihmeellisimmistäkin ja pienimmistäkin jutuista. Kuuluisin keissi oli siis pomokeissi, missä pomo oli jättänyt maksamatta Luutulle joku 50 euroa, about tämmösen pienen summan, ja sitten se oli jättänyt lähettämättä jonkun niin kuin työtodistuksen. Ja tästä asiasta sitten väännettiin oikeudessa vuosia, mutta valitettavasti tämä kyseinen johtaja oli ollut niin veloissa, että Luuttu ei ikinä saanut sitä 50 euroa takaisin. Tai no, about 50 euroa, mun mielestä oli 50 euroa, mutta mä en muista. Niin kun se homma meni silleen, että miksi mä vaivuin sen psykoosiin noiden kolme asian takia. Pomo teetettiin mulla pimeänä töitä 29 tunnin eestä. Se on varmaan tullut niin kuin kaikille jo selväksi. Mä mietin, että minne se pomo on käyttänyt ne pimeät rahat sitten, mitä se on säästänyt palkatessaan minut pimeänä töihin. Että mitä se on tehnyt niillä rahoilla. Ja onko sillä rahat tallella. Vai onko se tuhlannut johonkin. Ja näin. Jos mä oikein muistan, niin ihan tässä vähän aikaa sitten Luuttu oli esimerkiksi unohtanut jäätelön kauppaan. Hän sitten vaati tältä kaupalta korvausta tästä asiasta, ja kauppa ensin kieltäytyi, mutta useiden valitusten jälkeen suostui maksamaan Luutulle uuden jäätelön. Ja mun mielestä näitä jäätelökeissejä oli kaksi. Mun mielestä se siinä oli silleen, että joit kyllä mulle edellisestäkin kaupasta palautettiin rahat, kun mä unohdin jäätelön sinne. Että niin, se on tämmönen keissi. Luuttu on myös todella herkkä tekemään rikosilmoituksia. Eli jos sulla on vaikka se emoji siellä Snapchat-nimessä, niin kannattaa varoa oikeesti. Se saattaa tehdä susta rikosilmoituksen. Luutulla on myös ollut kautta on uhkapeliongelma. Eli Luuttuhan siis jonkin aikaa sitten sano, että se on lopettanut kokonaan uhkapelaamisen ja ei edes tee mieli uhkapelaa ja tälleen näin, mutta sitten välillä My Storyin totta kai ilmestyy, että jee, voitin kasinolta 800 jne. Tommosia postauksia, missä flexaillaan isoilla kasinovoitoilla. Aika moni varmaan voi sanoa se, että jos sä voitat 800 euroa kasinolta, niin sä oot todennäköisesti pistänyt sinne aika paljon enemmän sitä rahaa. Uhkapeliongelman takia Luutulla on semmonen niin kuin tavallaan välitystili, eli kun se saa sen palkan kautta tuet, koska se on välillä töissä, välillä ei oo, ja saattaa saada tukia niiden töiden ohella, niin kun hän saa sen palkan tai sen, ne tuet, niin ne laitetaan erilliselle tilille, josta sitten Luutulle maksetaan aina parikymppiä kerralla aina muutaman päivän välein, että hän ei uhkapelaisi kaikkia rahoja kerralla. Luuttu on myös kertonut, että hänellä on todella paljon ulosottovelkaa, mikä on siis todennäköisesti johtunut juuri tästä uhkapelaamisesta ja erilaisista randomostoksista. Mähän pyysin Luuttua tähän niin kuin haastatteluun, mä olisin vähän kysynyt, että miten asianlaidat on, mutta Luuttu kohteliaasti kieltäytyi haastattelusta. Valitettavasti mulla ei ole kauheasti enempää juttua Luutusta, että ne on kadonnut bittiavaruuteen kautta en jaksa etsiä, voitte niitä lähettää mulle jos kiinnostaa, mutta sen takia suosittelenkin, että käytte seuraamassa Luuttua Snapchatissa. Mä laitan sen Snapchat-nimen tohon pinnattuun kommenttiin, niin voitte sitten käydä seuraamassa ja ihmettelemässä Luutun suuria seikkailuja. Tämä oli tämmönen lyhyt katsaus Luuttuun, ei mulla muuta, tilaa jos tilatututtaa, tykkää jos tykätytyttää, ja me tavataan seuraavalla videolla. Kiitos, moi! Tasokas muija ei safkaa McDonaldsissa. Tasokas muija ei laita Snapissa alaston kuvia. Tasokas muija vaatii aina kumia. Tasokas muija ei käy hoplopissa, mutta haluaa pitää hupia.